Tampereen teatterikesä on Pohjoismaiden suurin ja pitkäaikaisin teatterifestivaali. Ja meidän ohjelmistossa näkyy noin viikon aikana sekä kotimaisia että ulkomaisia huippuesityksiä niin teatterista, nykytanssista, sirkuksesta, katuteatterista ja katusirkuksesta ynnä muista esittävän taiteen lajeista. Tämä on tällainen koko kaupungin festivaali ja oheisena ohjelmana näiden teatteriesitysten lisäksi on myös konsertteja, näyttelyitä, seminaareja, eli tosi laajasti erilaista kulttuuritoimintaa. Jokaisena elokuuna me ollaan yli 50 vuoden ajan esitetty huippulaatuisia esityksiä, jotka sekä viihdyttää että koskettaa. Ja näin tapahtuu myös tänä kesänä. Tervetuloa!